Tervetuloa taas mukaan. Kuvanveistäjä e-kannosto on vuonna 2006 valmistanut tämän hienon patsaan Varjoja metsässä. Tämä kuuluu tähän kolmen patsaan sarjaan, jota muut me olemme jo esitelleetkin. Ja näillä teoksilla halutaan tuoda esille tänne kävelykadulle arkirunoutta. Tämä teos kertoo rakkaudesta, vuorovaikutuksesta ja elämän voimasta. Jeesus on luvannut, minä olen teidän kanssanne kaikki päivät maailman loppuun asti. Se on sellainen lupaus, jonka kanssa jaksaa elää. Koska silloin kun on valoa, se on ilon aihe, Jumalan lahja, että on asiat hyvin. Ja silloin kun on varjoja, joita meidän kaikkien elämässä on, niin voi luottaa siihen, että Jeesus on ihan yhtä lailla mukana siinä varjoisessa päivässä ja niissä vaikeissa ajoissa. Koskaan ei tarvitse olla yksin. Ei yöllä eikä päivällä, ei huonona eikä hyvänä hetkenä. Hän on aina meidän kanssa. Nyt kulkee halki korpimaan Jumalan lapsen tie. Vaan päivän matkan kerrallaan se kotiin täältä vie. Tässä oli nyt tämä kolmas kävelykadun e-kannoston tekemä veistos. Kiitos, että olit mukana tälläkin kertaa. Tapaamisiin. Hei hei!